No, mikä sun siellä vittu on? Hei, mitä sä kiroilet täällä? On jonkinlainen pikku kulikka taas. On vai? On tässä jonkinlainen. On tää ehkä jo melkein kiloinen, vois sanoa näin. Miksi sä oot noin kiihtynyt, Jussi? Otaks sä haavin vai otaks mä? Oikeastaan jos tää tulee veneen saasi tähän Jussi hauki, koska mulla on Jussi vapaakin. Niin ja Jussi haavi ja Jussi moottori ja... Aika, ei se kovin helposti sitten kyllä nyt tuu. Tää on semmonen, sanoisin, melkein kiloinen kala. Helvetin iso. Ihan laulaa! Kauniin värinen. Se kävi muuten varmaan iskemässä muutaman kerran. Jussihan voi ottaa. Ei. Helvetti. Ota nyt se. No, sinne kävi just sillä vanhanaikaisesti. Näinhän sanoo, kato. Se meni videolle. Se meni.